tervetuloa mun olohuoneeseen. Ja tässä siinä mun illan leffaherkut. Kukkakaalia, kurkkua, porkkanaa, tomaattia, guacamoleja ja pekaanipähkinöitä. Pekaanipähkinöitä, koska ne on äärimmäisen hyviä aivoille, hermostolle, verisuonelle ja sydämelle. Muun muassa laskee kolesterolia. Pekaani sisältää valtavasti E-vitamiinia ja antioksidantteja. Ja se sopiva määrä, se on pieni kourallinen. Hei! No niin. Sä saat muuten myös pähkinöistä aivan loistavia dippejä. Eli nyt, jos sä haluat myös huomenna herkutella dipin merkeissä, mene ja laita 2 desiä cashewpähkinöitä likoamaan. Liota yön yli. Aamulla heitä liotusvesi pois, tarvittaessa huuhtele. Laita blenderiin lisää sama määrä, eli noin 2 desiä lämmintä vettä. Blenderillä kaikki sekaisin ja avot, sulla on herkullinen dippi. Nauti, niin mäkin teen.